tossa. Joo. No ne parhaat ne ensimmäiset kiroamiset tuolta. Joo, perkele. Aika vauhdilla tulee. Lopulta se tuli kuitenkin korkkina. Niin se Tulee ei joku pulpahus kyllä. Ja toinen tuli korkkina. Mitäs helvettiä kun kohta on kone-errorilla? Suunta tykkää hyvää. Eihän se oo ku Ei kun Mare. golfiin. Ei kun matkoja. Fuck yeah. Hallittu ylöstulo. Hallittu ylöstulo. Oli. Kauhea pulpahus kävi vaan. Se menee laskee sen, Kone-errorille. se menee laskee sen tekoilemaan sen koneen. Se on tuo sun ominaisuus, että se pitää jatkaa. Joo. Jos on etukäteen funtsannut jostain jättänyt ton. Se ei välttämättä tykännyt, että oli pikkasen liian nopea nousu. Se voi olla joo. Siinä olisiko ollut naurussa pitelemässä, kun olisi tipahtanut tuo paketti siinä. Se tulee sitä ringettä ylös. Klop. Oh no, sit mennään. Long Pitkäs hossa. letkusta vaan kiinni. Ei siitä jaksa purra. Mistä mä tiedän nyt kuinka kauan pitää tätä kalasta? Varo ettei ne sotkeennu siihen, ne jotka tulee nyt sieltä ylös. Sieltä tulee varmaan kohta seuraavaa jo. Vielä. Missä mennään sinne siellä? Niin menee. Siinä on vaan se, että kun sitä ei pysty moni kontrolloimaan, kun tulee sen setin kanssa ylös, ja se voi oikeasti tumauttaa tuplilla vaikka leukaa. No voi, kyllä mä tulin viimeiset pari metriä aika vauhti. Joo, sen takia vaan toi, että menee tonne kaivaa verta nenästä, niin sinne on. Tulee kaksi. Hallittuja nousuja. Nah. Hallittuja. Sieltä tulee Henkka. No niin. Miikka, tule nyt tänne. Siellä naurat. No niin. Todella hallittu nousu. Oli tyylikäs. Sä tulit jumalaisessa trimmissä. Pintoon asti. Joo. Oi Jeesuksen perseestä on pohkeet jumissa. Niin vaan kattoo, me jää tuohon kattoon lepäämään vähän. Ottaa chillisti. Juu. Mm. Nyt vaan kahoittu miten paljon siinä on lippaa ja annoin tulla. Ei tässä kiire mihinkään. Tää on oikeesti hallittu nousu. Se on Pekka. No sehän on hieno. Oli se hallittu. Valtti ei ollut. Ihan perseestä. Ei oo kylmä. No niin, ei varmaan oo. Ei oo kyllä pohkeitakaan enää, ne on yhtä luuta. No nyt pikku. Otetaanko tähän, pitää täällä safetyäkin. Älä mene päälle. Missä No niin. Niin, kyllä mä Nyt tein sä istut kans. syli. Missäs Ilu? Tuolta se tulee varmaan toi kuplameri, mikä tuolla on tuolla. Kyllä Vasemmalla mä laidalla. peisin silloin. No niin. Mitäkin ei perkele tuu siinä pelpeeltä. Tavallaan se loppuu joka tapauksessa kohta. Niin ei oo kuin ahtautumiset enää jäljellä. Mitä? Ahtautumiset enää jäljellä. Ei kiinnosta. Tää on ihan paikalla.
Sano vaan kouluttajalle, että paskakurssi mä luovutan. No älä nyt kun yksi sukellus jälkeen, minä luovutan. Se oli siinä kanssa. Sano uudelleen. No oli hieno nousu. Bu. Vittu kun ei tosissaan pakettipaino alaspäin. Vähän työllä. Ai jaa. Tässä sanoo herra Sannolla, että me ei tiedä ehkä parempiakin tyyliä noista luolasta pois. Oli vaan pitäis ruveta pakolliin. Ja niin, joka sukellus opettaa tällönsä. Helvetin hieno systeemi. joka kerta pohkeet jumissa. Juu. Se oli hieno nousu. Ai lenkin kautta. Häh? Lenkin kautta. Jaa. Miikka sinne tielle. Älä mene sitä tielle. Älä mene tielle sinne. Ei saa olla, kun se on tänne. Ei kun oikeesti koeta korkkaa joku tuon tuplien kanssa suoraan leukaa sieltä sitten, kun sieltä tullaan vauhdilla. Ei näy ketään. Kyllä näiltäkin aika paljon kaasua. Ei kyllä niin paljon. Katosta. Joo. Melko paljon tulee kuplia teiltäkin. Tuli paljon kuplia, joo. Kyllä siinä hengitysrytmi, kun se täytyy vähän raahaa sitä rinnettä. Joo. Mulla tää Longhorns meni jotenkin selä ympäri. Mulla oli aluksi huonosti se paketti ja mulla oli hirveän vaikea mitenkään säädellä enää sitä nostetta. Sitten mä sain se sillä, mä olin vaan tälleen kiinni sun. Alapulloi. Mulla oli kuitenkin painovyö. Toi on helpompaa kuin se, että mullakin oli OC-setistä, niin kaikki painot kuin setistä. Niin, kato mä Advance Nitroksella tehnyt tän siis riisumisia pukemisia, ollut se 9 metrissä sille, että mulla on ollut paino. Joo. Sitten mulla toi setti, kun kato meni siihen, niin eihän mulla oli jalat taivasta. Kyllä. Itse asiassa tupla 12, kun mulla ei ole mitään muuta kuin se 1,5 kilon se häntäpaino. Se oli ainut paino, mitä mulla oli tuplien kanssa. Näyttäisiköhän se herra Sannola alkaa sut perässä, että miten? Mallisuorituksen. Pojat ei näin. Siellä tullaan guetrimmis ylös. Tarviiks hinata rantaa? Paljon Ilikalla ruppee ikkää olemaan, tää on aika kova suoritus. Oh, joo. Niin, jos on työläs nuoremmille, niin minkälaista on sit vanhemmille? Juu. Joo, ihan vapaasti nostaa. Miten tätä ajee? Niin miten tää toimii? Tää nostaa tuon tohon noin ja... Tässä. Tää on repula. Kevyet pienet tuplat. Pitäis pistää.